Tässä käymään läpi EVA-telineen käyttöä hoitotyössä näin niin kuin liikkumisen ja ylösnousujen ja istumaan menemisten tukena. Eli tässä meillä on tämä EVA-teline eessä ja minä olen potilaan roolissa tässä istualtaan. Näin, ja jos ensinnäkin käydään läpi tätä ylösnousemista, tässä on hoitaja yleensä mukana, aina välttämättä ei, mutta yleensä täällä ainakin tällä osastolla on hoitaja tukena, jos potilas tarvitsee EVA-telinettä liikkumisessa. Kun potilas nousee ylös, hoitaja säätää ylösnoustaessa samalla EVA-telineen korkeutta potilaan pituuden mukaan. Kas näin. Ei saa olla liian korkealla eikä liian matalalla, että potilaalla tulee hyvä ryhti. Tämä EVA-teline on siinä mielessä tukevampi pitää rollaattori, että se saadaan se ryhti pidettyä, että se sinne nojaa on säädettävä. Ja sitten tosiaan liikkumisessa, eteenpäin liikkumisessa tämä on hyvä, kun potilas ei pääse kaatamaan käytännössä eteenpäin, kun pienellä etunojalla mennään, joka on luonnollinen kävelyasento. Ja sitten sama asia istumaan mennessä, mutta päinvastoin. Potilas menee istumaan hoitajaa avustamana ja sitten sitä mukaan kun potilas hitaasti istuu, hoitaja laskee EVA-telinettä alaspäin, että istuminen ei ole sitten liian nopeaa, että siinä ei sitten tule mitään huimauksia eikä pääse tapahtumaan kaatumisia. Tämmöinen EVA-telineen perusominaisuudet tässä näin lyhyesti. Löytyy myös käsijarru, jos tuntuu siltä, että tarvii, mutta sitä ei kyllä monesti tällä tasaisella lattialla ole tarvinnut. Näin. Tässä lyhyt opetusvideo EVA-telineestä. On tosiaan aika helposti yhdestä vivusta säädettävää. Ja säätövaraa löytyy yli 2-metrisellekin potilaalle asti ja ihan lyhyinkin henkilö, että oikein hyvä kuntoutukseen ja liikkumisen tuki.